Moikka! Tämä on nyt eka kokous tänä vuonna ja ekaksi meidän pitäisi päättää, mitä tapahtumia me tehdään tänä vuonna. Eli kerätään ideoita ylös. Kuka haluaa kirjoittaa? Mä voin. Okei, me vaan. Häät. Kirpputari. Teemaviikko. Laulukilpailu. Tietokilpailu. Elokuvakilpailu. Konsertti. Oppilaskuntatoimintaa ideoidessa on tärkeää kuunnella kaikkia koulun oppilaita. Okei, eiköhän meillä ole tarpeeksi ideoita. Mikä toteutetaan ekana? Nois konsertti jos. Joo. Miten me tarvitaan sitä varten? No sponsoreita. Joo, ja miten me saadaan niitä? No ensiksi meidän täytyy lähettää heille sähköpostiin, jos me kerrotaan, että ketä me ollaan ja mitä me halutaan. Ja sitten vaan odotetaan vastausta, ehkä joku pari päivää se siinä odotellaan. Ja sitten parin päivän päästä voidaan soittaa perään ja kysyä, että mitä mieltä he on. Ja jos he on kiinnostuneita sponsoroimaan meitä, niin sitten sovitaan missä ja milloin tavataan. Aletaan etsiä sponsoreita ja keskustellaan tästä vielä lisää seuraavassa kokouksessa. Kokous on päättynyt, nähdään ensi viikolla. Joo. Yhteistyö on tärkeää. Hyvin suunniteltuna se hyödyttää kaikkia osapuolia. Yhdessä tekemällä saa paljon aikaan myös ilman rahaa. Tärkeintä on tekeminen.